No hei. Pää vähän kipiä. Otappa ne housut aivan ensiksi pois. Ota vaan housut pois. Joo. En ota, mulla... Mutta kondomeja tosta. Kondomeja! 1212, tässä puhuu kassa 22 Sirpa. Täällä on ostamassa nuori herrasmies Mikko, niminen ihan saatana pieniä kondomeja. No, Mikko, mihin matka? No niin, Mikko, varoha, että ei ole kondomeissa reikiä. Kauheeta toi valossa on naama niin kiiltävää. Piti tämä nähdä se Mikkokin. Oh. Mikko? Joo. Siis se Mikko? Se Mikko. Just se. Sano nyt joo, siis sä kysyä mun numeroa sit. Jenkkifutis on miehinen laji. Mä oon Ville ja mä oon Saksan paimenkoira. Voit tilata kaverisi helpossa, starttipaketissa tai mittatilaustyönä. Kaverisi toimitetaan suoraan Kiinasta C-luokan postissa. Kuule, Seppo. Minä kävin tänään siellä lääkärissä. Minulla on syöpä.